Sampo, tehdään ensinnäkin näistä neljästä elementistä, jotka on tämmöiset niin sanotut mahdottomat aineellisessa mielessä, eli se tarkoittaa sitä, että ne on aineettomat, ideaaliset elementit. Joutsenen kynän nenä, joka on ilmaelementti, maholehdan maito, joka on vesielementti, ohran jyvä, joka on maaelementti, ja kesäuuhen untuva, lämmittävä, kesäuntuva on tulielementti, ja kaikki näistä, mikä on huomattavaa, kaikki näistä on valkoisia. Siinä on yksi syy, minkä takia nämä on valittu sinne, koska ne on kaikki valkoisia ja valkoinen edustaa sitä maailmaa, mikä missä ei ole vielä eriytynyt nämä niin kuin toisistaan nämä sateenkaarin värit. Ja nämä on tämmöisiä mahdottomia aineksia, koska materiaalista maailmaa ei ole vielä olemassa siinä vaiheessa, kun tämä sampo pitää ruveta rakentaa. Ja sitten se ei lopukaan siihen, kun se on saatu ne neljä taottua, niin sitten sinne laitetaan kolme myllyä, jauhomylly, suolamylly ja rahamylly. Siitä jauhoi uusi sampo, kirjokansi kiikutteli, jauhoi purnun puhtehessa, yhden purnun syötäviä, toisen jauhoi myötäviä, kolmannen kotipitoja. Ja nämä tarkoittaa, jauho on hopea, suola on kristalli, raha on kulta. Ja nämä vastaa näitä kolmea ylintä sakraa, josta syöminen on vastaanottamista, joka liittyy kolmanteen silmään. Suola on kristalli, joka on kotipito, eli paluu sinne kotiin, joka on kruunusakra. Ja raha on myötävä, joka liittyy kommunikointiin, kurkkusakraan. Ja nämä hopea, kristalli ja kulta myöskin ilmestyskirjassa on kolmen ylimmän sakran elementit. Ja sanotaan nyt tässä vaiheessa vielä, että kuitenkin se antero-juttu, että kreikkalaisten seksuaalisuuden jumalahan oli Eros. Ja S siellä perässä tekee siitä niin kuin jumalana, koska ne laittuvat sen S sinne, niin kuin meillä laitetaan Nenpäät Kalevalassa jumalten nimiin. Niin, eli se on sana Eero, mutta se kirjoitetaan kuitenkin yhdellä Eellä, eli siinä on ero, onko se yhdellä vai kahdella Eellä, se on ero. Ja ero on nimenomaan se dualistisuus. Naisen ja miehen, jinin ja jangin välinen ero on se, joka synnyttää seksuaalisen energiaa. Sen johdosta on hyvin oikein sanottu, että seksuaalisen jumala on nimeltään Eros. Kreikkalaisilla oli myöskin vastavoima tälle seksuaaliselle rakkaudelle. Ja se oli anti-eros, lyhyemmin anteros, josta kun jätetään taas se S pois, niin se on antero. Ja antero vipunen on seksuaalisen rakkauden tämmöinen vastavoima, ja siihen liittyy niin kuin tämä tämmöinen rakkaudellisen elämäntavan niin kuin unohtuminen ja näiden asioiden unohtuminen. Ja sitten silloin se on vielä vipunen, eli vipu on se ansassa, se osa, joka laukaisee sen ansan. Eli se on, antero on se niin kuin rakkauden vastavoima, joka niin kuin houkuttelee ihmisiä tähän dualistisen maailman harhaan. Että kun se astuu siihen anteroon, niin silloin se astuu siihen vipuun, ja silloin se menee todellakin siihen kaksinaisuuden vipuun, lankeaa siihen harhaan. Näin sanoo pohjanneito Väinämöisille. Silläpä minä venisin kempon veistäisi venosen kehra varten muruista, kalpimeni kappaleista, työntäisi venon vesille uuden laivan lainehille. Tässä siis pohjanneito antaa Väinämöisille ohjeen rakentaa arkki. Ja se on todellakin kehrä varresta, joka on värttinä, ja kalvin on se piikki, joka on se värttinän päässä, ja se kalvin piikki nimenomaan pistää Väinämöistä niin, että Väinämöinen lankeaa syntiin niin sanotusti kristillisiin termiin. Eli tässä mulla on sitten vielä selitetty tämä tosiaan, että mitä nämä on. Ja toi värttinä on symboli, joka edustaa sitä elämänpuun runkoa, jonka ympäri se kaksinaisuuden kyykäärme tai se paratiisin käärme kiertää. Oleellista on sitten se, että alkaa tämä Malkutin aika, joka niin useampien maijatutkijoiden mukaan alkaa 3114 ennen ajalaskun alkua ja päättyy 2012. Ja sitä kutsutaan niin sanotusti lonkaun kalenteriksi, ja se oli maijoilla neljäs maailma. Se on pikemminkin viides maailma, niin kuin asteekit sen totesi, että asteekeilla se on viides maailma, ja se on mun nähdäkseni niin tärkeä. Maijat jätti niin yhden välistä laskematta, taikka se on niin kuin yhdistetty siihen toiseen. Tämä sit seuraava tulee tässä, mitä tämä edustaa sitten Kalevalassa, tämä ajanjakso. Se on se aika, kun tämä Sampo taotaan.
Ja Sampo on nyt tämä niinku ihmisen tasolla, tämä kosminen elämänpuun rakenne, joka on tämä meidän sisäinen tanni, meidän sisäinen niinku tämä aarreaitta, joka pitää saada balanssiin. Eli se ensimmäinen sinetti ilmestyskirjassa on valkoinen ratsu, joka edustaa maasotia. Sitten seuraava sinetti on punainen ratsu, joka edustaa merisotia. Ja nämä värit voidaan ottaa sillä tavalla, että se on valkoinen ihmislaji, eli se on niin kuin nämä päässä eurooppalaiset, ja sitten merisodat liittyy sitten, kun mennään Amerikkaan punaiseen rotuun. Sitten kolmas sinetti on musta ratsu, joka on tulisodat, eli nämä menee elementtien mukaan, niiden elementtien mukaan, jotka on jo menneet väärään järjestykseen, koska nyt ollaan siinä malkutmaailmassa. Neljäs sinetti on kalpea ratsu, joka edustaa ilmasotia, ja siellä on vastaavat sakrat merkitty. Viiden sinetin myötä tulee marttyyrit tai pyhimykset esille, ja se on informaatiosota. Sitten kuudes sinetti, siellä tulee tämmöinen iso maanjäristys, joka aiheuttaa aikamoista tuhoa, ja se on mediasota. Ja sitten seitsemäs sinetti on Harmageddonin sota, joka on sielujen sota, jossa niin kuin kaikki elementit on sodassa. Eli tässä on sama juttu kuin muuallakin, että nämä sodat koko ajan kertyy toistensa päälle. Eli Harmageddonin sodassa kaikki maa, meri, tuli, ilma, informaatio, media, jotka edustaa niin kuin näitä meidän sakroja, niin ne kaikki sodat käydään yhtä aikaa. Se on se Harmageddonin merkitys. Ensinnäkin katsotaan, missä nämä tapahtuu. Ensimmäiset sodat on Euroopassa, vähän niin kuin Länsi-Aasiassa, Pohjois-Afrikassa. Sitten siirrytään eurooppalaiset valtaa Amerikan seuraavaksi. Sitten tullaan kolonialismiin, jossa niin kuin eurooppalaiset ja amerikkalaiset yhdessä alkaa vallata Afrikkaa ja Intiaa, eteläistä maailmaa. Sitten tulee Aasia mukaan kuvaan, eli koko ajan vaan eurooppalaisten niin kuin valta leviää enemmän ja enemmän ympäri maailmaa. Nyt on kaikki ilmansuunnat käytetty, eli koko maailma on mukana. Sitten tulee informaatioavaruus, joka ei ole vielä vallattu, jota ei ole vielä sodittu, eli internetti. Ja sitten tulee sähköinen, moderni sähköinen media, jossa soditaan. Ja sitten tulee tietoisuus, jossa on niin kuin ne kaikki, eli se Harmageddonin sota. Ja nyt sitten katsotaan, minkälainen aikataulu täältä löytyy. Ja tämä perustuu mun tarkkoihin viimeaikaisiin analyyseihin. Mä oon pohtinut niin kuin omaa elämääni ja mitä on tapahtunut maailmassa ja niin poispäin. Toi lähtee tosiaan sieltä noin 3000 ennen ajanlaskun alkua, se on pyöristetty. Sitten 700-600-700-luvun vaiheessa alkaa merien valloitus, viikingit siihen aikaan ensimmäisenä rupesi menemään Amerikkaan. 1700-luvulla tulee kolonialismi, industrialismi, joka edustaa tulielementin aikaa, teollisuuden aikaa, tuliaseiden aikaa. Ja vasta 1920-luvulla tulee lentokoneet ja alkaa niin kuin ilmanvalloitus ja siirrytään toiseen maailmansotaan, joka on ensimmäinen sota, missä soditaan myöskin ilmasta ja Aasia tulee mukaan sotaan. Sitten 1980-luvun puolessa välissä syntyy internetti ja yleistyy kotitietokoneet ja kaikki tämä media, informaatio, vallankumous tulee 80-luvulla. Sitten vuosituhannen vaihteessa tulee sitten tämä valtava mediasota, jota edustaa ehkä parhaimmillaan George Bushin valinta Amerikan presidentiksi, joka oli täysi huijaus, ja sitten New Yorkin terroristi-isku 2001, joka oli vielä isompi huijaus. Sitten seitsemäs sinetti. Nyt tässä mennään sen systeemin mukaan, että kukin vaihe on tasan tarkalleen 4 kertaa lyhempi kuin edelleen. Ja se johtaa siihen, että 2003 vuonna tulee Harmageddonin sota. Ja mikä sota se silloin on? Irakin sota. Ja tämä oli nimenomaan se tärkeä juttu, kun mä ilmestyskirjaa tutkin, että kun siellä kuvataan sitä sotaa, niin siellä kaikki natsaa Irakin sotaa. Ja sitten mä ajattelin, että hetkinen, että Irakin sota on 2003. Ja jos se on Harmageddonin sota, niin se tarkoittaa sitä, että nämä ilmestyskirjan tapahtumat on niin kuin tässä vaiheessa jo aikaa sitten kaikki mennyt täydellisesti. Ja nyt sen systeemin mukaan tämä päättyy todellakin tämä seitsemän sinetin aika vuonna 2004.